Tämän näytelmän tekeminen lähti oikeastaan yhteisestä huolesta ja kiinnostuksesta tehdä jotain nuorten hyvinvoinnin eteen. Sen jälkeen koulussa oli tullut ilmi näitä paljon julkisuutta saaneita ikäviä hyväksikäyttötapauksia. Ja me päädyttiin aika nopeasti siihen, että tehdään forum-teatteria, eli teatteria, joka osallistaa hyvin voimakkaasti yleisöä mukaan ratkaisemaan ja tutkimaan asioita. Tämän näytelmän päähenkilö on 15-vuotias tyttö, joka on vasta muuttanut Ouluun muualta. Sillä ei paljon kavereita. Se kokee olevansa vähän syrjitty koulussa ja perhetilannekin on vähän haastava, niin hän on niin kuin aika altis erilaiselle niin kuin hyväksikäyttämiselle. Ja tässä näytelmässä esitetään semmoinen tilanne, jossa tämä tyttö on vaarassa ja sitten yhdessä yleisön kanssa aletaan ruotimaan sitä, että miten me voitaisiin kukin toimia eri lailla, että tämmöisiin ikäviin tilanteisiin ei päädyttäisi ja ne saataisiin mahdollisimman ajoissa poikki. Tämä juttu tulee kiertämään melkein kaikki Oulun 7-luokat. Harjoitusvaiheessa ja kirjoittamisvaiheessa on niin kuin käynyt ilmi, että tämä olisi hirveän hyvä juttu myös vanhemmille nähdä, koska tässä on käsitellään myös tätä niin kuin netin kautta tapahtuvia asioita ja sitä, että miten voi rajoittaa ja miten voi hallita lapsen ja nuoren netin käyttöä ja sitä kautta tulevia erilaisia asioita. Mutta tässä on kyse yhtä paljon niin kuin nuoresta ja sitten vanhemmuudesta myös.